ja miehen muodon, näitkö sen? Monella vielä tuossaan on kuva kummanlaatuinen, paljasta partaa vaan, mutta astu liki. Näetpä kuin sen varran alta hymy suin ja silmin loistaa lempein tuo kuva kulne. Mut kyllä outo vaalistui, kun kulnen päälle karkasi. Ken hiukan hiitta kammoksui, se pelkäs häntäkin. Vielä enemmän kuin keihäällään peloitti hän jo näöllään, mieluumpi hänen iskunsa kuin musta tukkansa. Semmoinen hän, kun ratsuaan kädessä kalpa kannusti, ja samanmoinen, sanotaan, kun joskus levähti. Kun lyhyt turkki yllähän, talosta toiseen kulki hän, ja missä piti, parhaana viivähti vieraana. Mun äiti kertoo kauhuaan, kun kursaamatta kulne tuo, kehdolle astui suorastaan, pienoisen armaan luo, mut lisää. Lasta suuteli hän vain ja nauroi lempeästi, kuin kuvansakin seinällä, jos astut lähemmä. Se varma, että luonteeltaan ol ukko kulne herttainen. Liiaksi juoneen moitittaan syy oli sydämen. Ja sodassa ja rauhassa se sydän oli mukana. Hän suuteli ja surmasi aina yhtä hartaasti. Monta oli Venäjän urhoa, joista aikakirjat kertovat, jotka ennen sotaa maineissa jo meillä olivat. Barkli, Kamenski, Bagrachon, täällä oli tulleet huutohon. Ei pelkkä lastenleikki tuo, sen ties, kun ryntää nuo. Vaan Kulnevista ei tiettykään ennen kuin sota lähestyi, kuin myrsky merellä äkkiään hän silloin ilmestyi, niin ankarana outona kuin pilvest ukkos salama. Jo nähtiin ens lyönnistään, mit oli miehiä. On leikist illan uupunut niin Suomen mies kuin ryssäkin. Jo luulen, kaik on loppunut, levossa maattihin. Unessa kun parhaillaan hopeita kultaa näimme vaan. Aseihin huutaa vartio ja siinä on Kulnevio. Tai ryssäin teiltä kaukana, kun kuorman kanssa kuljettiin ja syöttiin, juotiin parhaita ja oikein ahmittiin. Paraseen riemuhon 1-2 saa Kulnen kuokka vierahaksi ja tomupilvi pölähtää ja keihät välähtää. Jo silloin seistiin vankkana ja tehtävämme tehtiin, niin parta kestis ukolta jo kärvennittiin. Mut tuimana jos oltu ei, niin hän se viinat meiltä vei ja lupas lainan kuitata Don Virran rannoilla. Jos tuiskut oli satehet, öin päivin, suvin, talvisin, ne kaikkialla kujehet havaittiin Kulnevin. Ja sotarintaan vastakkain kun saatiin rivit armeijain, niin tunnettiin koht iskuistaan tuo poika Aromaa. Mut Suomen sotajoukossa ei ollut ainoatakaan, joka ei olisi Kulnev ukkoa pitänyt vertanaan. Kun huomas tutut kasvot nuo, niin ilost irvisteli tuo karhu Saimaan seutujen kasakkaveljellemme.